Seuraavaksi ihanat FabMe-tuotteet. Ja näistä kannattaisi ne 2 sanaa muistaa, eli suojaa ja vahvistaa. Ja aloitetaan tästä ihanasta violettishampoosta. Tämä on parhaimmillaan 7–10 oleville tummuusasteille, olisit kyseessä harjoitettu, kokonaan vaalennettu tai harmaat hiukset. Kaikki, jotka kaipaa siihen keltaisuuteen sitä neutralointia. Ja oli sitten kyseessä koko vaalennus, ja jos hiuspohja on vähän ehkä herkillä, niin ei kannata pelätä tämän käyttöä, sillä tämä on ihanan hellävarainen ja tämä tuntuu jopa pehmentävän hiuksia, kun tätä käytetään. Ja monesti semmoinen harmaa hius voi tuntua vähän semmoiselta, että se on menettänyt sitä joustavuutta, kaipaisi semmoista vahvuuden tuntua, niin tällä me saadaan pikkasen jämäköitettyä sitä hiusta, joten ehdottomasti myös sille harmaa hapsiselle asiakkaalle erittäin loistava tuote kotikäyttöön. Ja sitten tämä meidän upea hiuksien jätettävä hoitosuihke. Tämä on todella helppo käyttää, sillä tämä suihke tulee ihanan laajasti ja sopiikin tosi monelle eri hiuslaadulle, eli ei nyt pelkästään sille vaalennetulle hiukselle. Tietysti tosi optimaalinen tuote siihen vaalennettuun hiukseen, sillä tämä silottaa, vähentää pörrösyyttä, antaa sen UV-suojan, mikä on tosi tärkeää, kun me tehdään vaalennuksia tai raidotuksia ja niille harmaille hiuksille. Ja mikä tärkeintä, tämä auttaa ihanasti selvittämään takut hiuksista. Ja tosi monen eri hiuksen mittaan helppo käyttää, koska tosiaan se suihke tulee niin ihanan hennosti, että se ei latista sitä hiusta. Ja mitä paksummat, vahvemmat hiukset, niin sitä enemmän voi käyttää. Ja mikä parasta, niin myös tämä löytyy tässä ihanassa pikkukoossa. Eli etenkin kun auringonvalo lisääntyy ja kesää vasten, tämä pieni on tosi helppo ja ihana ja tärkeä myydä sille asiakkaalle kotiin, jotta se hius pysyy mahdollisimman hyvänä ja me saadaan sitä väriä taas suojattua ja pidennettyä värinkestoa. Ja ehdottomasti, jos asiakkaat föönaa kotona hiuksia, niin on erittäin hyvä argumentti myös se, ja kertookin se asiakkaalle, että tämä myös vähentää sitä kuivumisaikaa. Ja etenkin kun me vaalennetaan, poistetaan hiuksesta pigmenttiä, niin se kannattaa muistaa ja kertoakin asiakkaalle, että siitä hiuksesta poistuu myös sitä kosteutta, joustavuutta ja pehmeyttä. Ja tällaisella tuotteella me saadaan sitä palautettua sinne hiukseen, mikä on myös tosi tärkeä juttu sen kannalta, että se hius pysyisi mahdollisimman hyvänä ja ei lähtisi katkeilemaan sit sieltä latvasta. Eli mitä me nyt näistä muistettaisiin, olisi se vahvuus ja suojaavuus.